Onko tullut ajatelleeksi, minkä takia polkupyörässä se ketju on nimenomaan oikealla puolella pyörää? Tai kuinka kovaa pääsee polkupyörälle tasamaalla ilman mitään peisiapua? Tämäkin selviää tänään pyöräilyfaktoissa. Niin, morjesta morjesta ja tervetuloa taas pyöräilyfaktojen pariin. Tässä videosarjassa pengotaan historian havinasta erinäköisiä knoppitietoja ja faktoja pyöristä ja pyöräilystä. Lähdetään liikkeelle pyörän komponenteista. On puhuttu ennenkin tämmöisistä laajalle levinneistä komponenteista. Yksi niistä lienee niin sanottu Faber-kampi, eli tämmöinen yksiosainen kampisarja, jossa on siis vasen ja oikea kampi ja niitä yhdistävä akseli, kaikki yhdessä palassa. Tämän ratkaisun isä on yhdysvaltalaissyntyneen, silloin Ranskassa asunut William Henry Faber, joka teki patenttihakemuksen tästä ratkaisustansa jo 1896, mutta jostain syystä patentti myönnettiin vasta 1900. Faber oli keksijä, jonka mielenkiinto oli aluksi polkupyörissä, sitten autoissa ja myöhemmin ilmailussa, jonka alueesta hänet niin kuin parhaiten maailmalla tunnetaan. Hän kehitti ja patentoi muun muassa eräänlaisen lentoveneen. Mutta näitä yksiosaisia pyörän kampisarjoja tehdään ihan tänäkin päivänä uusiin polkupyöriin erinäköisillä tuotemerkeillä, mutta Faber-nimellä niitä silti puhekielessä kutsutaan. Tanskalainen Mikael Pedersen puolestaan tunnetaan maitoseparaattorin keksijänä yleisemmin, mutta hän on myöskin pyöräilyyn liittyvä. Siis 1893 hän muutti vaimonensa Englantiin ja siellä, kun hän pyöräilyä kovasti harrasti, ajoi noin 5000 mailia vuodessa. 1800-luvun polkupyörällä se on aika paljon. Niin hän sitten rupesi kehittelemään omaa pyörämalliansa ja sai kehitettyä tämmöisen niin sanotun Pedersenin pyörän, jossa oli omalaimainen ensinnäkin satularatkaisu. Se oli tämmöinen eräänlainen kolmionmallinen riippumatto. Tukiremmi tulee sieltä emäputken suunnasta siihen satulan kärkeen ja sitten takana on tämmöinen leveämpi jousitusmekanismi ja se satula pääsee keinumaan ikään kuin lantion mukana, jonka takia sitä pidetään niin kuin fysikaalisesti erittäin mukavana ajaa. Tämän lisäksi siinä on erittäin pysty ajoasento. Omalaimasta tässä pyörässä on myöskin sen runkorakenne, joka on eräänlainen teräsristikkorakenne, jota tunnetaan vaikka jostain riippusiltojen rakenteesta tai vaikka Eiffel-tornista. Eli hän sai tällä konstin siitä erittäin tukevan siitä rakenteesta sen painoon nähden. Niin voitteko kuvitella, että 1800-luvun puolella kehitelty pyörä on kokonaisuudessaan painanut alle 9 kiloa? Eli se on ollut aika mullistava laite siihen maailman aikaan ja siitä valmistettiin noin 30 000 kappaletta 20-luvulle asti, mutta tarina ei pääty tähän. Muutenhan tämä ehkä joutuisi sinne unohdettujen keksintöjen videosarjaan, jota myöskin ollaan tehty. Nimittäin toinen tanskalainen Jesper Schölling hommas noin 100 vuotta siis sen alkuperäisen Pedersenin kehittämisen jälkeen tämän pyörän alkuperäiset piirustukset ja ryhtyi valmistamaan ikään kuin samaan runkorakenteeseen ja samaan satularatkaisuun perustuvaa pyörää, mutta nykykomponenteista. Ja niitä on sitten painettu ensin hänen Kööpenhaminassa ollessa pajassansa ja myöhemmin monessa muussakin pikkupajassa tehdään edelleen Pedersen pyöriä. Niitä on ostettavissa pelkän rungon. Monet siis rakentaa siitä rungosta oman pyöränsä. Saa noin 1 000 eurolla ja kokonaisen pyörän 2 000–3 000 euron hinta. Mutta sitten siihen kysymykseen, että minkä takia pyörän ketju ja voimansiirto ylipäätään on siellä pyörän rungon oikealla puolella. Tähän todennäköisesti saadaan vastaus, kun mietitään vähän tätä historiaa, miten se ketju siihen polkupyörään ylipäätään ilmestyi. Vanhoissa pyörissähän se veto oli suora, eli kammet oli suoraan kiinni siellä etupyörän navassa. Mutta tämä ketjuhan tuli mukaan kuvioihin 1885, kun John Starley kehitti tämän Rover-torvopyörän, jossa oli sitten kammet siellä keskellä pyörää ja samankokoiset pyörät, ja ketjuveto välitti sitä voimaa. Starley oli englantilainen ja siellä kun oli vasemmanpuoleinen liikenne, niin se pyöräilijä nousi siihen pyöränsä selkeä sieltä jalkakäytävältä vasemmalta puolen pyörää ja kun hän lopetti pyöräilyn, niin hän nousi pyöränsä selästä siihen jalkakäytävälle vasemmalle puolen pyörää. Joka tarkoittaa sitä, että siitä voimansiirrosta on vähiten harmia, kun se on sitten sillä toisella puolella, eli soikalla puolella pyörää. Vastaus oli enää näin yksinkertainen. Tästä Rover-turvapyörästä siis lähti liikkeelle myöskin Rover-autojen valmistuksen historia, mutta Euroopasta löytyy toinenkin automerkki, jonka historia liittyy polkupyörien valmistukseen, nimittäin Skoda. Tarina saa alkunsa 1890-luvulla, niin kuin useimmat polkupyörän historiaan liittyvät tarinat. Tsekkiläinen kirjakauppias Václav Klement hommasi uuden pyörän, kun hän pyöräilyä harrasti ja se oli niin huonolaatuinen, että hän niin kuin kimpaantui siitä ja teki reklamaation valmistajalle ja otti sitten yhteyttä mekaniikkoystävänsä Václav Lauriniin,
jonka kanssa he lähti sitten kehittelemään omaa pyöränsä tästä innostuneena. Ja ei mennyt kuin vuosi 1895, heillä tuli pihalle ensimmäinen Slavia-merkkinen polkupyörä, ja valmistajana oli siis Laurin et Clement-niminen yhtiö, joka on nykyään nimeltään Skoda Auto. Ja myöhemmin tämä Václav Laurin toimi muun muassa Skoda Auton teknisenä johtajana. Kun lähdetään penkoon erilaisia polkupyörällä tehtyjä nopeusennätyksiä, niin ei voi olla ohittamatta ranskalaista Eric Baronet, punaiseksikin Baroneksi kutsuttu urheilumies, jonka halussa on siis alamäkiajon nopeusennätys sekä lumella että hiekalla. Ja nopeusennätys on niinkin järkyttävä kuin 227 kilometriä tunnissa, jonka hän on laskettelun rinteessä tai tämmöisessä lumisessa vuoden rinteessä ajanut 18. maaliskuuta vuonna 2017. Ja tuossa videolla kun katsoin, niin melkoisen vippauksen tekee pyörä tuossa kuulemma juuri sen laskun kovimmalla kohtaa, mutta sittenkin hän sitten selvisi. Hän itse asiassa on näitä nopeusennätyksiä tehtaallessaan kerran kaatunut oikein aika vakavinkin seurauksen, että siitä topumiseen meni monta vuotta. Taas niin kuin hiekka-alustalla tai ehkä rehellisemmin sanottuna tuhka-alustalla, eli tulivuoren rinteessä laskettuna hältä löytyy 172 kilometriä tunnissa ennätys myöskin omissa nimissään. Nämä Baronen ennätykset on siis tehty ihan varta vasten tätä tarkoitusta varten rakennetuilla pyörillä, mutta myöskin niin kuin sarjavalmisteisten pyörien alamäki nopeusennätystä on kirjattu, ja sitä pitää hallussaan itävaltalainen Markus Stöckl. Vuonna 2007 hän on ajanut 210 kilometriä tunnissa chileläisessä vuorenrinteessä. Mutta sitten kun mennään semmoisiin ennätyksiin, missä ei ollut painovoimaa eikä peesiapua eikä mitään, vaan ihan puhtaasti lihasvoimilla tehtyjä nopeuksia, niin ennätystä pitää hollantilainen Jonker Sebastian Bouvier, joka syyskuussa 2013 ajoi niinkin kovan kellotuksen kuin 133,78 kilometriä tunnissa. Ja tämä on siis saavutettu luonnollisesti nojapyörällä ja vieläpä katetulla nojapyörällä, joka on nimeltänsä Velo X3. Kahden yliopiston kehittämä laite, joka on siis takapyörä ohjattava tämän aerodynamiikan takia, ja siinä ei myöskään ole minkäännäköistä ikkunaa, mistä näkee pihalle, vaan siellä on tuolla pyörän yläpuolella kamera, jonka ruutua sitten tämä pyöräilijä seuraa. Tämän laitteen ilmanvastus on vain noin 1/10 tavallisen polkupyöräilijän ilmanvastuksesta, mikä on tässä se pääpointti koko tässä hommassa. Hauskana knoppitietona vielä, että tämä Bouvier toimii siviilissä pyörätarvikevalmistaja BBBn tuotesuunnittelijana. Mutta kun näihin ennätyksiin nyt mentiin, niin kukas on sellainen maantiepyöräilijä, joka on voittanut kaikki kolme suurta kilpailua, Ranskan ympäriajon, Giro d'Italian ja sitten Espanjan ympäriajon Vueltan samana vuonna. Niitä ei joku yksi mies, se oli Eddy Merckx Belgiasta, joka teki tämän tempun vuonna 1972. Aikaisemmilla videolla on puhuttu, kuinka pyöränosavalmistaja Campagnolon nimi periytyy siitä, että sen perustaja Gentulli ja Campagnolo kilpapyöräilijä ryhtyi osia valmistamaan, ja vastaavasti Shimano on Sosaburo Shimanon perustama. Mutta entäs SRAM? Onko olemassa joku Jack SRAM, joka on tämän perustanut? No ei aivan, mutta henkilöiden nimistä tämä SRAM-nimikin tulee. Puhutaan vuodesta 1987, jolloin SRAMin perustaja ja ensimmäinen toimitusjohtaja Stan Day lähti jututtamaan insinöörikaveria Sam Pattersonia, ja he lähti kehittelemään sitten tämmöistä vaihtajamekanismia, jossa olisi niin kuin vaihteensiirto siellä pyörän kahvoissa, eikä siellä viistoputkassa, niin kuin se siihen aikaan tuppasi olemaan. Siinä oli kolmaskin kaveri Scott nimeltään mukana, ja tämä SRAM on siis lyhenne nimistä Scott, Ray ja Sam. Tämä Ray on siis Stan Dayn toinen nimi. Shimanon nimen alkuperä, kun tosiaan on aikaisemmin käyty lävitse, niin entä sitten Deore, yksi heidän osasarjoistansa? Se nimi tuli ensimmäisen kerran esille vuonna 1981 tämmöisessä pyörässä, missä oli siis vähän sekalainen osakokoonpano. Siinä oli Shimano 600, sitten siinä oli kai jotain Suntourinkin osia, mutta siinä oli myöskin sitten Deore-nimisiä osia Shimanolta. Mutta tästä ei vielä lähtenyt mitään sen isompaa liikkeelle, mutta 1984 vuonna tämmöinen pyörä kuin Moots Mountaineer julkaistiin, ja siinä oli kokonaan Deore XT M700 osasarja, ja siinä paljastui myöskin sitten tämä nimen tausta, nimittäin siinä oli tämmöinen peura logo siellä vaihteessa. Eli tämä Deore on johdettu sanasta Deer. Se kuvastaa sitä, kuinka ketterästi siellä maastossa ja metsässä päästään menemään ikään kuin peuran lailla yhtä sulavasti.
Mutta sitten pompataankin vähän lähemmäksi nykyhetkiä, nimittäin ruudunmetsästyksen historiaan, eli tile huntingin historiaan, jossa siis kerätään tämmöisiä karttaruutuja ailemalla niiden ruutujen lävitse. Luonnollisesti tausta pitää olla se, että on olemassa jokin järjestelmä, jossa näitä lokataan ja GPS, millä sä seuraat, missä sä liikut, ja sitten karttapohja, mihin sä merkkaat, missä sä oot käynyt. Eli liittyy OpenStreetMapin ja Google Mapsin ja näiden ilmestymiseen 2004-2005 luokkaa. Ja siinä tekniikassahan on siis 256 pikseliä kantiinsa olevia ruutuja, jossa sitten esitetään zoomaustasosta riippuen isompi tai pienempi alue. Ja zoomaustasolla 0 näkyy koko maapallon kartta, ja sitten kun lähdetään ykköstasolla, niin se jaetaan 4 osaa, ja se on zoom level 1 ja niin edespäin. Ja vuonna 2015 tämmöinen kaveri kuin Ben Lau, joka sitten perusti VeloViewer-palvelun, niin päätti, että tämä zoomaustaso 14, jossa nyt hänen leveyspiirillään se on noin mailikanttiinsa se yksi ruutu, niin on se, jota lähdetään kirjaamaan sitten tässä ruudun metsästyksessä. Ja näinhän me sitten on sen jälkeen tehty. Tästä sitten lähdettiin kehittämään erinäköisiä tehtäviä, mitä on mielenkiintoista seurata. Esimerkiksi kuinka monta ruutua sä voit yhdellä pyörälenkillä uutta hakea ja niin edespäin. Suosituin lienee se suurin 4, eli neliömuotoinen alue kartassa, jonka jokaisessa ruudussa sä oot pyörinnässä käynyt. Tämän ennätystä pitää tietävästi käsissään Dead Paladur niminen kaveri tai jonka nimimerkki tuolla VeloViewerissa, niin hänellä on 143 kertaa 143 ruutua käsittävä neliö, joka siis ulottuu tuolta Pariisista Englannin kanaalle ja Belgian rajalle yli 200 kilometriä kantinsa. Meikäläisen neliö on 24 kertaa 24, siitä vähän niin kuin referenssiä ja mittakaavaa. Tämmöisiä pyöräfaktoja meillä oli tänään listalla. Kesun katselit videoja ja pistä vaikka kommentteihin taas, että mikä oli mielenkiintoisin tarina. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Tiedätkö, miten pyörävalmistajat tekee tuotekuvat pyöristäen siten, että ne saadaan suoraan niin kuin sivulta päin kuvattua ilman mitään tukirakenteita? Yleensä ne kuvataan ylösalaisin, eli pistetään roikkuun vaikka siimoilla renkaista, jolloin se varmasti on pystysuorassa painovoiman ansiosta, ja sitten vaan keikautetaan kuva ylösalaisin ja poistetaan kuvan käsittelyssä siimat.